Jongleerauksen perusteita. Jongleerausta kannattaa lähteä aloittamaan yhdellä pallolla. Ja tätä on hyvä harjoitella ihan ensimmäiseksi. Perusheitto. No nyt otetaan toinen pallo. Palloja onkin 2. Idea on se, että vahvempi käsi aloittaa. Näin. Ja jälleen harjoitusta. Sitten 3. pallo mukaan. Vahvempi käsi aloittaa. Ja silloinhan se menee tietysti näin. Ja sitten se kaikista viimeisin vaihe, joka on vaikein, niin on se, että liikettä vain jatketaan. Eli en lopetakaan sitä liikettä, niin silloin ollaan siirrytty jongleeraukseen. Kiitoksia.